tuo Kivistön Mekano on merkittävä hanke meille ekeläisille. Eke-rakennus on valinnut strategiakseen kehittää uusluomu-konseptia toistaiseksi ainoana rakennusliikkeenä Suomessa. Olisikohan pariskuntia? Ei. Tänne muuttaa vaan sikkuja. Niin se oli pitkään juossu. Mitä te odotatte? Uusille parhaille kavereille mukana, jos antaa heille isot aplodit nyt. On muuttamassa tonne taustalla näkyvää Mekanoa. Kaikki on tietyllä tapaa ihastellut tätä konseptia. Saatiin tehdä semmoinen asunto kuin haluttiin. Kävin asuntomessuun tutustumassa loftiin tässä selän takana ja ihastuin täysin. Tää on ihan täydellinen paikka mulle.